sanoi, että jarruta myöhemmin, että sä hävit jarruilla aikaa. Ja Niko sanoi, että omasta mielestään hän jarrutti jo nyt niin myöhään, että pyörä meni lukkoon. Ja siihen se sitten oikeastaan se keskustelu loppu. Tai ainakin se osa, mitä me saimme sitten television välityksellä kuulla. Kovin paljonhan tuossa ei ole aikaa. Sitten Davidillä on isoja vaikeuksia. Joo. Ei löydy vaihdetta. Kai nyt lähti taas toimimaan vai? Kyllä. Hakiko se vaan paikkaa? Nehän näkee ratavarikolla kaikkien muiden autojen aseman radalla ja pystyy siitä päättämään, että missä kohtaa on paras lähteä ajokierrokselle. Se voi hyvin olla, että se on löysää nyt ja sen jälkeen hän pystyy ajamaan tämän loppukierroksen kovaa ja saamaan lämpöä renkaisiin. Ilmeisesti siinä oli siitä kysymys. Ainakin nyt näyttäisi ihan moitteettomasti Red Bullin on ollut Red niin paljon vaihdella, että vikoja ja on taas kieli. Me epäiltiin heti, että on joku tekninen vika, mutta nyt vähitellen voi ruveta jo melkein kuvittelemaan, joku vika siinä kyllä on. Kyllä se noista, aina noista mutkista ulos tullessa, hitaista ei. Mutkista ulos tullessa, niin tuntuu, että tuo vaihdelaatikko ei toimi kunnolla. Se nyt on menossa sisälle, koska... Kyllä. Ei tossa ollut mitään järkeä muuta. Adrian Newey seuraa tilannetta huolestuneen oloisena Christian Hornerin vieressä. Siellä varikko muurilla 8:20 enää aikaa jäljellä ja siellä on nyt sitten Alonso, Heidfeldin ja Kubitsa lukuun ottamatta kaikki autot radalla, kun David Coulthard sieltä sitten tietysti pois tulee. Kimi Räikkönenkin siellä radalla on vielä, ei aikoja tuolla taulussa ole yhdelläkään kuljettajalla, mutta kohta sekin asia kyllä muuttuu. Siellä on siis... Eiköhän Coulthard ollut kympisakissa ensimmäisessä, ainakin aika lähellä oli 10 sijaa. Kyllä, hänen aikansa oli 1:15.915 eli 1:16 alittaja. Joka tapauksessa Scott Speed tekee sitten toiseksi nopeamman ajan ja putoaa sitten listalla koko ajan alaspäin. Ralf Schumacher tällä hetkellä kärjessä ja kohtuullisen hyvällä ajalla 1:15.534, kun tässä sitten vielä ohjaaja näyttää uudestaan tätä David Coulthardin linkuttamista kohti varikkoa, kun Felipe Massa on aloittanut oman kierroksensa hyvin. 21.7 tulee Felipe Massa ykkössektorin. Heikki Kovalainen on myöskin jo aika kierroksella, mutta on häviämässä selkeästi Massalle. Ja Hamilton on parantanut jo. David Coulthard ja... Understood. Try to get out of the way, please. There are some people on the time lap. Try to find an S or some green gap. Joo, se ei tietysti paljon lohduta, kun radiossa on, että ovat yritetty pysyä pois muiden edestä. 7